Päivä 5. Päivän profetia. Herra, sinun Jumalasi antaa nousta sinulle profeetan, minun kaltaiseni sinun kansasi keskeltä veljesi joukosta. Kuunnelkaa häntä. 5. Mooses 18:15. Nämä olivat Mooseksen viimeisiä sanoja, jotka hän antoi seuraajalleen Joosualle. Tänään tarkastelemme ennustusta, jossa Jumala lupaa lähettää profeetan, joka on kuin Mooses. Tämä täyttyi Jeesuksessa. Jeesus on odotettu profeetta, joka tuo meille Jumalan sanan ja opetuksen. Jumalan profeettojen joukossa Mooseksella oli aivan erityisiä ominaisuuksia. Hänhän puhui kasvokkain Jumalan kanssa ja oli Jumalan ystävä, joka sai nähdä hänen kirkkautensa. Mutta hebrealaiskirjeessä sanotaan, että keskuudessamme on nyt toinen, Moosesta paljon suurempi. Hän on Jeesus. Kun jatkamme joulun odotuksen matkaa, muistamme, että Jeesus on tuo suuri profeetta, joka ei vain puhu Jumalan sanaa, vaan hän myös täyttää Mooseksen kaltaisen johtajan roolin. Jokainen päivä vie meidät lähemmäksi joulua ja syventää ymmärrystämme Jeesuksen roolista pelastajana ja opettajana. Liity mukaan juhlimaan Jeesuksen syntymää, joka tuo meille uutta toivoa.